Nyt me päästiin lääkärihuoneeseen. Voi ottaa varmaan maskin pois nyt siksi aikaa. Me odotellaan, jos tänne tulee toi hoitaja kohta ja sitten on lääkärin vastaanotto. Jännittääkö sua? Ei. Sä oot ollut kyllä reipas ja sit ne pisti sulle sävysävyyn ton. Joo, se sama. Dennis on ollut oikeesti tosi reipas. Nyt saatiin uusi tommonen tukiliivi. Muutamille oli määrännyt väärän viimeksi. Nyt on vähän jykevämpi. Siellä on joku puussa. Niin on. Haluatko näistä punaviimäriä? Toi ääni kerta kypsiä. No jotkut on ihan kypsiä. Mä oon kovin punaisia, mutta maistuu. On aika punaisia, osa on ihan kypsiä. Ihanaa. Onko se hyvä tuoksu? Tillit ja tässä tulee daaliat. Äidin daaliat. Sitten äidin tillit. Mut nyt nää punaiset pois, nää apilat pois. Tässä on niin paljon niitä. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away. Itse teetä kaikista villiyrteistä. Mä käytän nokkosia ja sitten just noita kurtturuusun lehtiä. Niitä voi käyttää koristeenakin, kun niissä on niin nätti väri, kun ne kuivattaa. Ja sitten päivän kakkaraa, siankärsämöä. Mitäs muita mulla on nyt ollut? Mä aina tutkiskelen niin kun noista, mä kuulun semmoiseen Facebook-ryhmäänkin, missä on niin kun villiyrteistä. Sieltä saa monesti aina kaikkia vinkkejä ja mitä voi mistäkin tehdä, mitä syötäviä kasveja luonnosta löytyy, niin pitää olla vaan tosi tarkkana, että oikeasti tunnistaa sen kasvin, ettei sit vahingossa syö mitään tai juo mitään myrkyllistä. Nää on nyt mun uusi innostus. Ja se kuivattaminen käy tolleen, kun laittaa uuniin, niin se käy tosi nopeasti, että sä voit kuivattaa niin kuin ilmakuivauksellakin, mutta se vie tietenkin pidemmän aikaa. Mutta sit kun laittaa uuniin, mulla on pieni lämpötila, mikä siinä on, lukee 75, mutta mä laitan just siihen suunnilleen. Ja mä luulen, että se on ehkä noin 50 astetta, niin useampi tunti siinä. Sit voi pistää luukun väliinkin sellainen kauhan, että jos ei saa ihan tarpeeksi niin kuin matalaa lämpötilaa, niin sit voi laittaa vaikka kauhan, että se ilma pääsee sieltä pois. Mutta mulla ne kuivu tosi hyvin tossa uunissa, noissa asteissa, mitä mulla nyt oli. Mä oon kuivattanut muutenkin
mä tykkään kuivakukista talvella. Mielestäni ne on kivoja. Niin mä käyn yleensä keräämässä jotain noita heiniäkin tuolta pellolta ja tollasia ja kaisloja ja noita ja mä kuivatan niitä ja ne sopii mun mielestä sitten talvella. Kesällä mulla on yleensä aina tuoreita kukkia, koska ne pärjää siinä, kun nehän tarvii niin paljon valoa. Siis jos tommoset ruukkukukat, totta kai leikkokukat sitten on eri asia erikseen, niitä mulla on kyllä sit ympäri vuoden, mutta kuivakukat on sitten ihana juttu. Meille kuuluu oikeasti tosi hyvää. Dennis on niin kuin voinut ihmeen hyvin tai päässyt parantumaan tosi nopeasti. Se sai nyt kipsin pois jalasta. Ja se murtuma oli niin hyvänlaatuinen, että se sanoikin, että se lääkäri, että se on täydellinen murtuma. Ja se sanoi, että se alkaa pikkuhiljaa varaamaan sille jalalle. Ja sitten kun ei tunnu paljon kipua, niin sen kipsin saa ottaa pois. Niin se otti sen nyt. Ja nyt me ollaan köpötelty, sit pystytty menemään enemmän ilman pyörätuoliakin. Ei vielä aika pieniä matkoja, mutta kuitenkin. Ja se on mennyt ihan hyvin, että aika nopeasti sillä tulee niin kuin heikotus sitten päälle, kun se tulee. Mutta se on pystynyt kuitenkin kävelemään jo omin jaloin. Ja nyt esimerkiksi tänään, kun me oltiin kävelyllä, niin sitten kun me oltiin kääntymässä kotiin päin, sitten sillä tuli yhtäkkiä tosi tosi heikko olo. Ja se oli ihan silleen, että hui, että miten tuli niin kuin yhtäkkiä päälle. Ensin ei tuntenut mitään, tuntui, että jaksaa ihan hyvin. Mutta sitten kun ne lihakset väsyy siitä selässäkin, kun se on se tukijuttu, niin se pitää sen jotenkin suorassa ja niin kuin sellaisessa asennossa, niin mä luulen, että se väsyttää vielä enemmän, kun ei pääse vähän niin kuin lössähtää. Ja sitten tietenkin onhan silloin niitä murtumia, kyllä se varmaan on niin kuin, ei ole voimissaan tietenkään. Niin se sanoikin, että tuntuu oudolta, että ihan kuin, niin kuin yleiskunto olisi heikentynyt, ihan kuin ei olisi kunnon tai hyvää kuntoa enää. Kyllä se on aina ollut ihan niin kuin hyvä peruskunnoltaan, mutta pikkuhiljaa. Mutta niin kuin mun mielestä ainakin ihan yllätys hyvin ja nopeasti se on jo palautunut ja parantunut. Ettei tietenkään kunnossa vielä oo ja pitkä kuntoutumisaika tästä tulee, mutta tosi hyvä tahti jo. Ja Denniksen äitihan on ollut nyt meillä useamman viikon ja nyt se lähti sitten, nyt on sunnuntai, se lähti perjantaina kotiin. Niin me ollaan nyt keskenämme ja mä koen ihan hyvin, että me pärjätäänkin, ettei oo mitään. Kun lapsetkin on sen verran isoja, että ne jo ymmärtää, niin kun, ettei siihen pysty nostamaan ja ne osaa tehdä, niin kun pojatkin on ihan omatoimisia, niin ei tarvii silleen. Ja Venlakaan nyt sekin on jo sen verran iso, että se ei ole ihan niin kuin sylivauva, niin pystyy kyllä ihan hyvin. Ja nyt Denniskin pärjää jo paljon enemmän niin kuin itsenäisesti, niin ei, kaikki on mennyt tosi hyvin oikeasti. Nyt meillä on just tulossa yksi mies tänne katsomaan, kun me ollaan rakentamassa, kun me ostettiin se palju. Ja Denniksen piti itse rakentaa se terassi siihen, no nyt tietenkään ei pysty siihen. Niin palkataan sitten työmies ja sitten mä sainkin uuden idean, kun meidän piti ensin laittaa se yhden sivurakennuksen siihen saunan eteen. Me ollaan laitettu siihen jo soratkin valmiiksi, että me laitettaisiin siihen se palju. No, sit meillä on semmonen kiva rinne yhdessä kohtaa, missä näkyy peltomaisema, niin sit mä sainkin idean, että jos siihen laittaisi sinne ylös, että se olisikin sitten tosta verannalta, kun menee ulos, niin siinä edessä pihalla. Mä näytän kyllä teille sitten, kun katsotaan, että onko se paikka mahdollinen ja kun siihen tulee aika kova paino, että pystyykö siihen laittaa ja miten se sitten, mitä mieltä se mies on, niin me odotellaan, että se tulee tänne. Ja sitten sen jälkeen mä ajattelin, että mä laitan teille nämä meidän kuulumiset. Ja sitten mä aloittaisin niin kuin huomenna kuvaamaan taas ihan normaalia vlogia niin kuin uudestaan. Että mä jatkaisin heti niin kuin huomenna kuvaamista. Nyt kun Dennis on kotona, niin mä ajattelin, että mä pystyisin varmaan tekemään silloin, kun se alkaa voimaan paremmin, niin ehkä jopa 2 videoa viikossa. Mulla on yleensä ollut niin, että noin 1 video viikossa. Aina se ei nyt ihan mene, ei ole mikään kiveen lyöty sääntö, mutta mä ajattelin, että mä voisin nyt ehkä kuvata enemmänkin, koska se on helpompaa, kun on toinen aikuinen kotona, vaikka se ei ole puolikuntoinen, mutta kuitenkin helpottaa vähän, kun se pystyy kuitenkin olla silleen, vaikka että jos Venlakin leikkii ja laatikolla, niin se voi leikkiä sitä istua vieressä penkillä tai pyörätuolissa sitten ja olla silleen, kun se monesti se aikuisen läsnäolo riittää, eikä tarvitse sen kummempia tehdä. Niin nyt mä luulen, että mä pystyisin siihen. Katsotaan, mä en lupaa mitään, mutta mä ajattelin, että mä voisin yrittää siihen, että kuvaisi vähän enemmän. Tai sitten pidempiä videoita. Mutta joo, nyt mä menen katsoa tuonne pihalle, että jos se olisi tullut se setä jo. Ja sitten pitää laittaa Venla nukkumaan ja pojat nukkumaan. Ja sitten mä rupean tekemään teille tämän videon. Kiitos kun sä katsoit. Ja mä päivitän muuten Instagramiin sitten näitä meidän kuulumisia kans. Niin siellä voi sitten seurata kans, jos haluaa nähdä reaaliaikaisesti kaiken. Mitä meille kuuluu, niin Instagramissa voi seurata. Ja kiitos muuten, teitä tuli paljon uusia tilaajia. Nyt tällä hetkellä on silleen, että puuttuu
10 tilaajaa, niin sitten on 2000 täynnä ja se on aika mieletöntä. Niin, kiitos. Kiitos. Ja jos et saa vielä tilannut kanavaa ja sä haluat nähdä lisää, niin muista tilata kanava ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka! I try to figure out who I am.